No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 videoiden pariin. Ja teillä on musta ruutu siellä tällä hetkellä, koska me pelaamme tämä Varmin Simulator 15 kohden peliä tänään. Ja pannaan peli tuosta käyntiin. Tässä menee vähän hetki aikaa, kun saadaan tuo peli käyntiin. Tuosta nyt se laittaa latauksen päälle. Edellä teillä on musta ruutu ja sininen pallukka. Ja nyt se lähti. Mä tein nyt tänään silleen, että mä laitoin tosta ensiksi tänne, että päästiin vähän nopeammin tänne itse peliin. Nyt teillä näkyy kaikki, mitä mullakin näkyy tässä näytöllä. Ja tänään meillä on siis vuorossa Varmin Simulator 15 Goldi-pelistä. Ja näitä kaikkia tulee, laskin tuossa 14 osaa tulee olemaan. Ja menee tuossa noin niin kuin viikon verran tässä näitä pelata. Tänään on Valle ja Stusan kolmas osa kyseessä, ja sitten meillä sen jälkeen, kun nämä 14 osaa on tehty siis viikon päästä, niin sitten tulee Raftista ja Jollapone Saipis Gamesista pelejä, videot, ja sitten Clash Royaleista Pokemonista, ja siinä menee sitten vielä massikokoa luontoa peltoosuuden, niin siinä menee 3 päivää välissä on sitten, ja sen jälkeen tulee varmistunut 17 pelistä, sitten 20 videota, ja kestää 10 vuorokautta se aika, ja sitten tulee sen jälkeen, jos tässä nyt ei paperilla ollut, mutta sen jälkeen tulee Simsistä ja tuosta Simsitystä ja sitten tuosta World of Warcraft-peleistä omat videot, ja sen jälkeen mennään varmiin se on 15 koodista tuon Windows 10 kautta, muistaakseni 20 videota sitten sen jälkeen. Sitten sen jälkeen tulee Steamin videoita. Mutta nyt ei olla vielä niin pitkällä, menee varmaan pitkälle marraskuuhun, että ennen kuin sinne näistä päästään. Tässä esimerkiksi nyt listan mukaan, mulla tässä on listaa tehty olen tuonne varmasti on 17 peleihin asti tehnyt listaa, niin sielläkin on 7. marraskuuta. 1200 videonumero on 7. marraskuuta laitettu. Että kyllä se pitkälle marraskuuta tekee, niin Steam-pelit tulee. Loppukuusta marraskuuta, joskus kuukauden päästä voi päästä Steam-peleihin. Mä laitoin jätin ne Steamit viimeiseksi, kun mulla on semmoisia siellä ladattavia sitten semmoisia. Steamin kauttahan mä pelaan tuon Varmin Simulator 17 pelinkin, ei sen puoleen, että tuolta noin Varmin Simulator 17 pelin videothan tulee Steamista, että nää sitten tuolla 10 päivän päästä, mutta tämä tulee Windows 7 käyttöjärjestelmän kautta täältä, ei olla netissä nyt, niin tämä Varmin Simulator 15 koodin valleudesta USA. Pannaan toi kynä, ei pannakkaan tuota kynää tonne. Tosta noin, joo, pannaan peli käyntiin. Tosta, mullahan oli tarkoitus, että Multiplaueria pelaisin esimerkiksi streamillä tuota YouTuben kautta Windows, tosta varmin se on 17 pelistä sitten mulla on levykkeeltä täältä, mulla on itseltä oma levykkeeltä, mutta siinä on vaan se, että mä niinku streamin kautta mä pystyisin ehkä kuvaamaan sen, kun striimi kuvaisi sen sieltä, YouTube itse kuvaisi sen suoraan sieltä, että sitten saisin sieltä sen kuvattua siltä sinne sitten, niin se voisi olla mahdollista sitä, ja sieltä tiedostan sitten itsellä kopioitua ehkä. En tiedä miten se menee, mutta kokeillaan nyt täältä, otetaan se kohde, Valleus Tusa ja tosta ja edelleen kerta ollut 9. syyskuuta olen edellisen kerran pelannut. Toi ei kauhean kauaa, tuossa jotkut on tuolla tammikuussa. Valleustusa, mennään siihen, ja tämähän on niinku sanottu niinku 70 tuntia olen pelannut tätä peliä jo tähän mennessä. Mä itse pelannut tätä oppikaa ilman videoa, ilman kuvaamista niin paljon. Joo, Malleus USA ja kolmas USA, ja tuli tässä varmaan se 15 kohdassa. Tämähän me niin kuin sanottu, niin on varmaan semmoinen tunti 20 minuutin video tai sinne päin. Nämä videot on semmosia, nämä mun varmaan silloin 15. Viime aikoinahan ei tee tämmöisiä yli tunnin videoita ollutkaan justiin, kun on semmoisia aiheita. Kello on 18.53, kun olin tuolla ulkona hommissa, niin vähän väsyttää. Tässä ajoin raktorille, oman raktorille ulkona. Mutta nyt pelataan Valle ja Stusaa.
tänään. Ja sitten tänään tulee Koralesta vielä sitten toinen video, Koralen kakkososa. Varmin se on 15 kohdista ja joka päivä siis kaksi videota. Mä vaikka ajattelen, että sen verran mä jaksan. Mulla on tällä hetkellä täällä, mennäänpä tähän Valleus Tusan videoon. Mä laitan noin lappuseni tossa nyt tonne. Tosta tonne. Katsotaan vähän tuolta vielä, että toi menee tosta. Meillä on tossa paljon mulla aikaa tässä. Pitäis jonkinlainen taka-aika. Taka-aika kirjoittaa lyykynä, vaikka pannaan tohon vaikka tonne lyykynä. Tunti 20 minuuttia olisi 20.08. Silloin on, tietää vähän, että sanotaan 8 aikaa tuossa. Nyt kello on siis 6 minuuttia vaille 7.08 asti, niin pannaan toi helppi pois tuolta. 8, mulla on tässä nyt 11, siis 10 lammasta. 10 kanaa ja 32, 1 kukko ja 10 kanaa ja 32 lammasta ja sitten on 30 lehmää. Sen verran mulla tosta silakelle näyttää puuttuvan tuolta. Puoli on 3%. Aina mulla ei olekaan lampailla rehua ollenkaan. Se on, rehut on nollas. Sen takia se tuotantokin on nollas. Miten jos oikein saada, mistähän mä kuulun mitään. Kävelyä ei näytä kuulua, mutta jos mä en tiedä, onko mulla niittokonetta missään. Tää on tää kylvöhommis. Pannaan se jatkamaan siihen, mitä se on tekemässä ollut. Se saa lähteä täältä valtavaa peltoa kylvään. Kattokaa, kuinka pitkä sarka. Siinä on. Mitäs täällä on? Seuraava kylvöhommis oleva kone. Näitä löytyy. Täällä on koko työtä löytyy. Mitäs täällä sitten? Ahaa, siinä on seuraava kylvökone. Mulla on jossain on vielä yksi, tässä on vielä yksi. Neljä raktoria. No niin, tuonne. Siellä on raktoreet, tuolla menee raktoreet, nyt sekin lähti. Noin, ja tuolla menee yksi raktori sitten tuolla päin. No niin, siinähän sitä on puuhaa. Puimureitakin on ihan valtavasti. Neljä puimuria. Kattakaa, pikkuinen puimurikolossi. Näitä on näitä, kaikki on samaa merkkiä, tämmöisiä Lexionin 460. On hyviä merkkiä ollut, että on tullut ostettua monta samanlaista. New Hollandikin olisi tietysti, kun ei rahaa ostaa semmoisia New Hollandeja, niin niitä ostaisin varmaan, jos olisi. No joo, toi menee tuolla. Täällä on tää metsähomma. Ai siellä on puuta. Me voitais viedä tosta toi puu. Tonne, mennä tonne ylös mäkeen, jos tää onnistuu. Kukes tän saa levälle? Noin. Sehän meni hyvin. Älä tuu pois. Ja siihen. V. Noin, taidokkaasti. Nyt on kiinni. Noi. Pysyyköhän se siinä? Lähetään viemään se tonne. Tonne viedään tonne paikalle. Tänne näin. Ai on vähän paha heiluu. No jos lähtee irti, niin panee sitten uudelleen. Tänne. Tänne näin. Täällä on joku paikka, mihin pitää viedä. Ja kun se riitä ajaa rakteen tonne, niin se ottaa tosta. Noin, se meni hyvin. Noin, pannaas toi noin tos. Missä se vipu on? Täällä on joku vipu. Tuolla on vipu. Mitäs tän saa painamalla? Hätää. Lähtiikö se juna? Ei. B. Joo. Junaa. Miksi se lähde? Kyllä mä RS painoa. Ai se oli niin vähän huolimattomasti painettu. Hei hei juna. Hei hei.
saadaan lisää tuloja, kun vie tonne viedään se tästä kotia pois sitä. No niin, täällä on tämmönen Masseo verkossa, niin 698 teemallinen raktori nyt. Täällä on kaikenlaista tavaraa. Tässä on muuten etukuormainen paikkakin. No joo, mä jätän ton tonne. Mitäs täällä on? Sitten täällä on tämmönen, mikä no, laittaa tonne lannoitteita ja muita. Täällä on varmaan vettä tarpeeksi. Mutta otetaan taas kattoo, että onks niillä... Mikäs tilanne? Mä täytyy ottaa toi tohon, että mä näen tästä. Tai selittääks mä kävelen tähän viereen. Siellä on 68% vettä ja 97% manuuritilanne. Mitäs täällä on sitten tässä pöntöllä? Siellä on 90%, se on enemmän sama. Jännä juttu. Saiskohan tähän muuten lisää niitä pönttöjä? Ne on tommosia. Joo, me voitais oikeastaan ostaa tähän. Tähän voisi lisää kasvihuoneita. Ei oo pahaksi. Pahaksi, jos me... Katsotaas B-stä saa tosta. Katsotaas, pystyttäis me täältä ostamaan lisää. Onks ne tuolla? On. Jos mä tässä sanon Joo, ei mitäs. Otetaan me tomaattia vaan. Nää on aika halpoja. Tää sitten 160 dollaria, eikö siis euroa tunnissa aina sitten rahaakin. Pannaan tohon noin, tohon. Tohon noin, pannaan siihen vaikka. Edelleen on mekin kiinni tossa, pannaan siihen yksi ja... Toivon mulla rahaa, vaan tässä vielä. Nyt vaan kolme. Vähän kallaa tännemmäksi, niin mä pystyn paremmin näkemään. No joo, tosta eskiin sitten pois täältä. No nythän meillä on pönttejä siellä tyhjänä. Kolme. Tää on vähän semmonen hyvä pelto tässä näin kohdin vaihdella näitä, että... Nyt meillä on täältä aika paljon, täällä on ihan tyhjänä nää. Täällä on niinku nolla nyt. No 0%. Me voitais panna sinne vaikka No raktori tossa, niin mä voitais laittaa sitten tosta vaikka vettä siihen. Saankohan me ton tosta? Tosta noin. Olis siellä vettä, ei no ei oo kyllä paljon enää vettä jäljellä. 1076. Mä voisin... Mikäs 5600 rahaa? Ai niin, se juna. Junahaa se oli. Janna. Nyt se antaa. Älä. Antaa paljonko siihen meneekö kaikki vesi? Oi oi, vesi loppu. Mistäs nyt saadaan vettä lisää? Tarvitaan lisää vettä jostain. Mistä me saadaan vettä lisää? Sitten varmaan tuolla. Oho. Jeltti pois. Mennään kattoo vettä lisää tänne. Sitten vähän ylöspäin. Mennään tuon lehmätarhaan hakemaan vettä lisää. Joo, näytäis selva pehene peltoa pitkin. Katsomaan, olisiko täällä se vee. Mistä me saatais vettä? Onko tää vesi vai pitäis me hakea ne vesi tuolta sitä joesta? Se on kyllä hankala, jos pitää joesta hakea vettä. Luulis, että jossain veden täyttä paikka. Joo, onks tää mistä me saan vettä tähän? Tää on kaivoa tai pitäis mun tunkia tää vesilammikko on tää. Tää vesi. Mä ajattelin, että mä saan täältä sen jostain, että mun tahti mikään lampee tunkia sitä. Hukkuu, mistä mä saan vettä? Lehmät siellä. Onks tää vettä?
polttoainetta on. Voin ottaa polttoainetta tähän. Tää traktori. Tankkauspetki. No niin, nyt meillä on täynnä se. Mistä me saa vettä? Onks se siellä? Ei näy missään. Tuossa mielessä on tuolla on, mutta siellä on kaivo. Mä saan sitten tietysti, jos mä tungen tai joku vesimonttu ja tonnekaan oikein viittis työntää tätä vaunua, kyllä se ei saa pois. Saiskohan sen tonne tuolta työnnettää tonne vaunun tonne. Sehän on yksi vaihtoehto kans, että se voi olla, että ei saa pois enää, niin se on sit voi olla vähän paskaa. Viittisiköhän sitä nyt tonne työntää. Tuo on jyrkän näköinen toi paikka tuo. Auttaiskohan, pystyisiköhän sen tonne työntämään? Tonne. Tuo työntäisi. Tää on vähän riskaaveli paikka lähtee jättää tuon lammikkoon. Me kokeillaan minuuttaa. Tää voi olla, että mulla ei enää vesillä kohta vettä. Ja raktorit kaikki hukkuu sinne. Näitä ei saa pois tässä pelissä. Niinku tuolla, onks tässä pystyykö tässä menee alas? Miks mä vinoo? No, tää on vähän riskaapeli nyt paikka. Tuonne tosta noin tässä vois olla vähemmän vettä. Tässä on vähemmän vettä. Pääsenkö mä pois täältä? Nyt on vaikea tietää, onko mä jo veden sisällä. No se helppi. Mä kyllä vedes vielä ole. Mä ois veteen nyt. Miksi ei se anna sitä? Pitää kyllä onnistua tästä. Ei se oikein onnistu, se on niin helkutin jyrkkä toi ranta. Ei toi onnistu tuolla, sitä löytää joku. Onks tuolla lammastarhalla? Mennään tästä lammastarhalla. Ei onnistunut sieltä vettä saara. Onks tässä kartaa mitään merkintöjä sitten, että missä olisi sellainen kartta, missä voisi olla veden vesi? Jossain semmonen, mistä saa vettä käydä hakemassa. Tuolla on tuolle levek. Mä en tiedä yhtään. Mennään kattoo, onko tää vettä täällä. Tuolla ei ainakaan ole vettä. Voihan niitä, onks näissä peleissä? Varmin se on, että tossa 17 pelissä on semmosia vesikaivoja, mut onks tää vesikaivo? Se on paali. Onks tää? Tuolla on tää vettä tässäkin pelissä. Täällä on tämmönen vesi, mistä saattaa vettä. Vau, wow. Mä luulen, että se on vaan siinä 17 pelissä. No nyt löytyy. Hyvä homma. Ei täyttänyt sinne järveen työntää. Kyllä sieltäkin varmaan voi saada, mutta tää maksaa tää vesi. Rahaa menee tilille tätä. No ei voi mitään. No nyt mä saatiin vettä. Hyvä homma. Mä vähän huolestuin jo, että saakohan sit vettä edes. Anna toi helppi pois tuot. Raktorit on tuonne miten sattuu. Mä kyllä laittaa niitä. Ois mä muuten käännös täällä. Ei. Tää on muuten kylvämättä. Toi pelto vielä. Nää pellot. Oho, okei siellä. Nyt ajetaan tästä. Ai. Suoraan tänne vaan raakasti. Mitäs täällä? Tuolla on kylvöt menossa tonne päin. Tuolla jotkut raktorit kylvää. Me voitais oikeastaan tehdä niin, että me jätän tän. Täällä on vähän yhdistelty peltoja ja lohkoja toisiin. Mä otan tästä tämän ja mä käyn tyliemmäs ton raktorin tuosta. Mä otan tän tästä. Mä otan sen sitten pikanappaimeen siitä. Mä en jaksa kävellä tänne. Mennäs tänne. Nää pitää muuten ruiskut. Ei hitsi, mähän voisin ostaa tännekin semmoset 9-metrisiä tai leveämmät kylvelannottimet, semmoset, että niissä olisi samalla saisi sekä lannotus. Nää raktorit ei jaksa vetää semmoista. Vaatii tehokkaamman raktorin sitten. Ei oo rahaa just. Täytyy katella myöhemmin isommat.
Ei. Meni tota aikaa näis puinneeskin. Mennään sit tos kohdin menemään. Onks se nyt siinä? No joo, mennään siitä laittaa. Se saa lähteä siitä. Noniin, siinähän meni. Se on sitä. Ai tää meni tähän. Aika hyvin meni, kun just se tähän kohtaan. Mennään sit tonne toiseen paikkaan. Mä en muista, onks mulla muuten... Täytyy kattoo. Okei. Onks mulla mitä peltoja? Ei mulla kun nää pellot, vaan 9 mulla on kyllä omistuksesta toiset puolet. Onks se, kun se on siitä välitieltä. Ei mulla ole enempää peltoja omistuksessa kuin nää pellot. Joo, en mä oo saanut vielä koskaan omistaa näitä peltoja. Mennään sitten tonne takaisin tästä, jos ne on ihan kylvää tuolla. Joo, mennään tänne kylvämään tätä. No niin, kun viedään se vesi tonne. Joo. Nyt täytyy vaan katsoa sitten, että tää lähtee oikeeseen suuntaan, ettei se lähtee tänne päin. No niin, mitä suuntaan tonne? Täytyy ajaa se vähän aikaa sieltä. Tos kohdalle. No niin, nyt se kylvää. Nyt tää seuraa tää. Nyt tää seuraa, että se menee lähtee tonne puolelle kylvämään. Jos se lähtee tänne päin, se tarvitsee törmää noihin rakennuksiin. Rakennet aitoihin ja muihin. On ollut aidan päälläkin joskus mennä saada pois. Ei helvetti. Mä unohdin sen asian, että tämähän ei mene suoraan. Tämähän menee vinoon. Tässä ei ole sitä semmoistakaan ilmansuuntia valitteen, vaan tämähän menee sitä. Toi meni varmaan ihmeen hyvin toi. Tää menee vinoon. Nyt tää on ihan vinos tää. Menee näin vinoo. Oi. Mihinpä se lähtee? Jos hyvä. No ei se niin väliä, jos se vinoo meni. Menkö siinä edes takaisin vinottaa? Ihan sama. No joo, ehkä se siitä. Täällä on vielä näin paljon tekemistä. Tääkin on vielä näin paljon tekemistä tonne asti. Okei. Mihin tää on matkalla? Tää on kotiin matkaa johonkin, koska tää on tää tullut. Joo, tää on kotiin matkalla. En muista, minä olen jäänyt tänne edellisen kerran, kun on pelannut. Niin mikä minnekin on jäänyt, kun aikalla on jaksanut nää pelaa. Niin. Sitten se on jäänyt vaan siihen. Mennään tästä kohdalla. Kotiin. Mäsjö viikussan. Oi, siellä on nainen ajamassa. Mitä se siellä matkasi? Oi, stiippaa pahasti. Oi, nyt se lensi se rakti. Nainen ottaa vähän kova kohdalla. Kovat otteet tää naiseen. Nyt se ajaa tosta pusikon yli. Sä vaan ajat kaikista pusikosta. Iuu, ei se lentä. Oi. Aika raaka, katsotte käytös. Muija veti raakasti siihen. No niin. Tonne sitten tämä. Toho. Moi. No niin. Siinähän se on. Oi, pensat loppumassa. Otetaan tästä pensaa tästä, vaikka tossa olisi toi toinenkin. Tää ei maksa mitään tästä ottaminen. Tossa toisesta maksaa. Sinne voi, sieltä voi ottaa silloin kun on rikas. Tästä voi ottaa silloin kun ei ole rikas. Noi.
Jaha, mikäs me jäätiin? Nyt pitäisi olla kaikki toiminnot toimimassa. Nyt mennään laittaa vettä sinne mistä. Sieltä saa aika ihan mukavasti rahaa nyt niistä. Mitä se oli, 160 tunnissa jokainen. 800 euroa tulee niinku lisää rahaa näistä kasvihuoneista. Se on ihan hyvä tunti, lisätunti. Nyt on pakko, nyt laitetaan toi helppi takaisin, kun ne herät. Näistä pitää plantaa laitella noihin. Ja nyt se jäi kiinni jo. Nyt se tuli tohon. Laitetaan sieltä vettä näin. 2000 litraa tarvii vettä. Tähän pöntölle. No niin, siihen sitten tanssi. Pönttö täys vettä, niin sitten me saadaan toi. Se jo alkaa kasvaa, vaikka siellä on myös lannotettu. Vettä vaan saavat. Noi. Tää on tämmöstä. No niin, vielä on 1075 litraa. Me mennään täyttää nuo loputkin vielä. Mä en tiedä, onnistuuko se tää päin vai. Pitäis onnistuuko se vaatua toisesta suunnasta. En mä pysty menee, jos on tommonen edes. Pystyy tänne. Noin, pois meillä on vielä 437. Viimeinen vielä. Ei tullut täyteen. No joo, eiköhän siinä. Mä en tiedä, onko tunnistuuko toi. Mikä toi on? Onko tää vai? Joku oli tyhjä. Mitä on tyhjä? Sehän onnistui nappaa siihen. Tarviinko mä sitten tää ollenkaan? Nyt mahtuuko tänne vielä? Aha, ton verran mahtuu. On vaikea paikka, nyt siitä kaatii. Se on tyhjä. Okei, se on nyt tyhjä sitten. Okei. Mä otan vähän alaspäin sitä. Mä varmaan tällä koneella tietää mitään, kun tää olisi tän. Mä vien tän pois täällä. Täällä ei tee enää mitään. Tää mä vien sen tonne. Silloin nostella vaikka olkee tonne. Ja tänne. En mä tiedä onks täällä tän noita piikkejä, mutta nyt siinä on sama. Joo, viedään se tonne. Me täytyisi tehdä heinähommia oikeestaan, me täytyisi niittää heiniä, kun me täytyisi lampaa tarvitsisi heinää. Onko me muuten kärrys heinää? Täytyisi tonne olkipuolelle vielä tää melkein. Katsotaan vähän. Ei tuo kyllä mitään oo, se on tyhjä. Me täytyisi heinää, hienoa, tommoista rehuheinää, kun meillä on lampailla röhöä. Ruoka loppu. Siellä voisi se raktori käydä muuten niitten. Mullahan se on iso raktori. Näin. Kyllä tää kaikenlaista on. Tuoretta rehua pitää kyllä.
hommaa. Täällä olisi näitä kyllä. No en tiedä onko tehnyt tälle, mutta... No joo, mutta taas tällä voitaisiin tehdä. Ja nyt mä tarvitsin kyllä tuonne, toi täytyisi kyllä tehdä ensiksi toi homma. Jos nainen menee, vaimo siinä. Jos menee tekemään tonne. Tonne noin. Niin. Mennään tekee vähän heinää, heinähommia. Ai niin, mutta mulla on tää työmaa, tää keske. Mä muistannut ollenkaan enää. Mä voin nyt oikeastaan käydä tän kanssa ensin näitä. Ja tehdään tää homma ensiksi ennen kuin haetaan sitä lantaa. Lehmän lantaa noille kasvihuoneen noille. Tomaateille tässä ensiksi, että saadaan nyt täyteen. Sitten vasta aletaan heinähommat tästä pellosta. Tekee heinää noille lehmille, lampaille. Tämä on ihan hyvä toisaalta, saadaan vähän lannoitteita. Mutta lehmillä on täällä aika paljon tullut tänne taas jo. Lehmiä on paljon niitä lehmiä, kun niitä on 30 lehmää. Niin täytyy saada lannot. Mille sen saa alas tonne? Noin. Onks se täynnä? Oh. Noin. Siitä vähemmän. Siitä. Mahtuu sitten taas sinne. No niin, sitten taas viedään sitä tosta. Säirehua siinä jotain. En tiedä mitä on, mutta viedään sitä nyt tonne. Pannaan siihen jokaiseen vaikka se. Katsotaan, tai tietysti olisi hyvä, jos se saataisiin täyteen kaikki, että sitten voitaisiin aina. Sitä onkaan sitten. Sitä ei vähän aikaa tarvitse tehdä, olisi viikkoa vai peliaikas täyttää niitä, että se olisi ihan hyvä. No niin, tuossa noin päästään tänne. Vaan me saadaan sitten koti. Hyvää vielä. Pannaan tää tähän. Tuo toinen kai oli täynnä. Tuon mä sain täyteen. Mun mielestäni se saatiin. Mä osaan pöytä pitkään vielä. No joo. Se on varmaan täynnä sitten, koska se meni. Joo, tää on täynnä. Tuo on taas hyvä tulos sitten. Katsotaas paljon tähän mahtuu, en mene sitä paljon näihin mahtuu. Se on 1217. Meneekö nää kaikki tänne vai? Nehän meni kaikki sinne. No ei voi mitään, se meni kaikki kolmanteen pönttöön. Ei voi mitään, pitää lähteä etsiä uutta. Sinne hävisi. Tässä on monta kertaa ne majaa ennen kuin nämä kaikki viety. Ennen kuin päästään lehmän lampaille rehua saa tehtyä. Mutta me tehdään nyt näin, siis sen ettei unohdu sitten. Lampaille sitten rehua sen jälkeen. Toisaalta mä voisin vetää kyllä nyt sillä, en mä jaksanut täyttää kaikkia täyteen. Mä vedän jokaiseen vähän sen, että yhden tämmösen kipollisen vedän jokaiseen tommoseen, eikä se riitä. Sillä, että niissä on, että sen ei ole tyhjiä, niin se on melkein tärkeämpi asia. Noin, ja sitten se. Noin, ja vielä jokaiseen yksi tämmönen. Mahtuu sitä lannotetta sitten tulla, kun lehmät taas. No niin, mä vien jokaiseen tämmösen yhden, mä jaksan ajaa tässä täyteen niitä, jos ne on vaan puolillaan. Niin.
sitten kun alkaa vaje loppumaan, niin sitten laittaa lisää. Joo, pois jäitä. Saadaan käyttöön näitä. Se on aika hyvät tuotot, kun tunnissa sitten saa taas tota... Aika hyvät kasvihuonetuotot tuolla, aika kovan näköinen. Aika hienon näköisiä kasvi... Salaattia ja tomaattien tuotanto, pannaan jokaiseen vähän, että... Noin. Noin. Mites tää nousee? No niin, yhteen vielä ajetaan tonne. Vajaitaan nää on, mutta... Mutta... Ei anneta se häitä. Yksi vie, niin sitten se riittää varmaan nyt ainakin. Kyllä se ainakin silleen, että se riittää taas muutamaksi päiväksi. Eli aika pitkäksi aikaa. Mä en tiedä mitä mun puimureille kuuluu. Ja sitten mikä tärkein, niin tännekin mahtuu sitten oikeesti taas. Että ei oo niinku täynnä ehkä puolin laakaan nyt, mutta että... Olisikohan tässä lehmiä ostettava lisää. Että... Manure on kyllä 232. Enää jäi. 22512. 100 000 mä muistaakseni sinne mahtuu. Siihen aika paljon vielä mahtuu. No aina vähenee nyt sitten, kun ollaan tässä ajettu tätä. Joo, joku manuri. No ei se manuri kärrylläkään oikein tänne voi tuoda, kun ei niitä saa pois sitä kärrystä sinä täällä. Että sen takia, että jos tämmösiä, niin kun mä meinasin, että tämmösiä, kun olisi tämmösiä nostin juttuja, niin voisi vaan kärryä tuoda niin peräkärryn kyyristä. Että lavetin kyyristä näitä olisi hirveä läjä nostettu siihen. Joo, mennään tää sitten tänne vielä tää yksi, niin kyllä tää nyt riittää mun mielestä, näitä on tässä jotain ja vettä on tarpeeksi. Tulee ne silloin riitä, jos ne on ihan tyhjiä ne laatikot. Sitten kun ne laatikot on mitään, niin se sitten ai kun reunaa jo. No mene nyt. Mikä se on nappula toi? Noniin. No joo, eiköhän ne riitä. No siinä jotain ainakin. Ei ne olekaan heti tyhjene. Se on vettäkin ne on varmaan kaikki. Näin on. Tää hetkeä. Se saa olla siime, menee traktori. Lähdetään sitten niittohommiin. Täytyy lampaalle saa rehuja, niin... Mä niitän tässä pellossa, 4428. Otetaan toi helppi poistua. Siellä seisoo ne kylväkoneet, kun ei niitä nyt jouda tekemään. Nyt täytyy nyt siellä rehua lampaille. Sitten kun lampaiden rehutilanne on nolla, on tuolla näkyy Seepis V-Link Pro Stroke Literois 0. Otetaan tästä tämmönen kone, jota tota... Mä en mitä. Mä en nyt anneta tästä. Vähän vaikea on kyllä. No väärä puoli. Kuka sanoo, että ajoit väärälle puolelle? Meni nainen, menit väärälle puolelle. Ei sieltä sinne puolelle perä mennä. Miten se sinne meni? Täältähän se kiinni laitetaan. Et sä tajunnut, että täältähän se tulee laittaa kiinni. Ja väärä puolelle menit. Tämä. Nyt. Hyvä, kun lopulta tajusi. Näin ja...
semmoinen misu täältä, että ollaan, että silmäni vaan pitää aina olla. Noi, eikö nää riitä? No ehkä tosta lähetään. Ja missä ei kuraset. Jäljet. B. B. G. G. V. G. Noni. Näin aletaan vetämään. No niin, siinähän sitäkin tapa kerätään. Tässä nyt vähän kerätään tähän. Tuore rehua nyt ajellaan tässä peulossa. Peulossa täynnä. Tarvitsi toi toinen, ei se varmaan tarvitse tuore rehua toi lehmät. Se tarvitsi tota silagee, se tarvii. Näin on. Montakohan kierros tästä täytyy ajaa, se on tuo täyteen. Jos ajas ton täyteen ton. Hei lajo vaan nyt. Jin. Mitä mitään näe, siellä se menee kerää, siellä se niitto siellä kerää niitä. Euroopassa. Kattele, vaan vaikkaa kun mennään tuonne aitaan päin. Ei kattele edes 22, niin joo, pannaan tuonne. Voi jäädä vähän reunoista, mutta ei sen niin väliä. Joo. Sanot tonne. Meillä on vielä 37 minuuttia aikaa tässä tehdä täällä. Täällä. Valleyöst USAs. Eli Valley joku Itä-USA. Mitä toi Valley tarkoittaa, en tiedä. Ja tosta olisi voinut ottaa vettä. Tuossa on tuollainen vedenottamo. Nyt mä vasta tajusin. Tuossa on tuollainen vedenottopaikka. Tuossa. Ilmeisesti siinä on vesikaivo. Hehe. Siinä olisi voinut käydä ottamassa vettä. Siinä olisi saanut vettä hakee. Vesi. Joo, siitähän voi hakea vettä. Hyvä tietää, ei tarvitsekaan lampolaasi hakee, lammastarhaat hakee sit vettä. Vesi lähtee lammasta. Joo. Tää vaan nolla tuolla täältä, mahdollisimman täynnä. Toihan sarasporosuus rodotti on kyllä. Kun alkaa. Joo, siinä alkaa ole. Pian vedetään yksi lenkki tonne. Niin kauan, että saadaan se täyteen toi. Ja tuodaan se niittokone takaisin tonne vielä. Kotiin. Moi, se niitetään. Niin, siis vielä tuonne päin.
Ja saadaan tää täyteen, tää laite ihan täyteen. Sit se on ihan hyvä. Joo. Toinen haamme nousee automaattisesti muistaakseni ylös. Eikö se ole noussut se automaattisesti ylös? Oh. Silage. Mahtuuks mä tässä menemään? Mä laitan vaikka tohon se. Se olisi ihan hyvä. Noin. No niin, nyt voidaan laittaa lammasta rahalle. Me ei varmaan päästä tästä alas. Tää on vähän jyrkkä toi, että mä rinne tonne. Niin oikein arvaa, että tuolla on aita. Me täytyy kieltää tulla kautta. Täytyy mennä tää kautta, kun ei toi. Toi on niin jyrkkä toi reuna tossa. Tää tuli vielä koko raktori siihen. Juu. Vieläks toi puhe niittää, vaikka siellä niitto tehdä. Ei oo kyllä siellä siemeniä, että se on vielä. Mä vien tän nyt tuonne lammastarhalle tästä. Niin. Täällä on lampaille, ruohoa. Mutta täytyy katsoa noi kylvökoneet, mitä niille kuuluu. Siellä on kaksi kylvökonetta on toiminnassa. Ohoraa kylvetään siinä pellolla. Mielestäni lampaille, että saadaan toi lammasta vuotanto. 32 lammasta. Tossa on se. Lampaille pitkää kaudella. Mitä ne lammat pomppii siellä? Ne hyppii siellä. Ei. Mites nyt? Mites? Milläs mä saan tän paavukin kuulla? Ei ku kuu. Pikku moka. Pikku moka. Siis kuulla eikä olla. Meillä sitten tulla olla vahingossa. No ei ollut paljon mennyt. Mitähän me ei varmaan monta lammasta me pystytään ostamaan. Katsotaan monta lammasta me saadaan uusia. Sitten tähän lampaitustamaan. No nyt tulee koko rahan edes lampaita. Lannotettahan nää tupata, mutta se on 40 olisi nyt. 45 hänet saisi. Joo, 45 lammasta. Okei. Okay. Pääsin nyt sitä vielä lisää. Ja miten se oli? Kuu. Vähän antoi lisää. Hyvä. Se voi käydä tänne, koska sitä rehua ei nyt tarvitse tuolla. Me tarvitse tuolla toisessa. Se saa jää siihen. Täällä on olkeva, mitä toi on? Kauheet paalit, tommosia paaleja tossa. Sanoin se eunas, noit olkipaaleja. Panan munia, olis tuolla, kun joku saa vaan kerää. Oho, mikä selvä täällä. Se on tämä täällä. Tuosta vaikka
Mä olis mun käsityönä tehdä tätä. Tai vino on mennyt tää. Kylvää käsityönä. Se on hyvä yksi kylväkone vaan toiminnassa. Oi joi, kun meni vinoa. Joo. Näitä täytyy muuten ruiskuttaa vielä, mun täytyy ajaa ruiskulla nää lannotukset vielä näihin päälle. Joo. Näin on. Tuosta vielä tonne päin ja... Oi. Nyt menen niin kuin suunnitteli. Vähän lisää viljaamia. Tuolta vielä tommonen pala tosta kylvetään. Noi. No niin, mennään tänne sitten, saadaan tää homma. No voimmekin tällä ratkaisut. Tällä tehdäkin noi. Mä toi kompassilla tosta oikee suunta, niin... No niin, se varmaan aikas tossa voi vähän mennä tosta jäädä tossa palanen, mutta... Katsotaan miten se ottaa se. Kyllä siihen varmaan nyt jää vähän sen. Se ei ihan ota se. Ei se ottanut, ei se pikkusen jäi, niin... No, ei siellä voi mitään. Mikäs tää oli? Niin tää on tää. Nyt emme tätä mä... Varmaan toi tulee tulla toimeen ton kanssa. Vaan mun vielä tuolla jotain kaukana, kauheesti vielä jotain kaukana tuota kylvettävää. Mennään sinne. Mennään valtavan peltomme yli tästä kylvämään sinne. Mennään tää yhdistetty. Mä sain nyt lohkoja. Tässä laitoin tästä ton 9 ja 10 ja 11 pelot yhteen. Tuolla olisi muuten 12 peltokin vielä, mutta ei ollut rahaa ilmeisesti tullut ostaa. Kalliit peltoja täällä. Joo, mä laitan tän YouTubeen lataantumaan sitten tässä ennen kuin mä alan pelata koralee. Koska näähän voi pelaa, kun näin ne laitan nettiyhteyksiä, nää voi sitten pelaa. Voi tää joku raktori täällä, että tää onko se jossain pusikos vai missä se on? Kääntyykö se, että osuuko se jostain pusikko? Mä voisin ajatella, että vähän sen, on se kyllä mahtunut sen kääntymään, mutta... Mä voisin varmuuden vuoksi vetää tosta vähän sen... reunasta tonne, niin sitten se mahtuu paremmin. Tai laskee ton... Laitan automaatii tosta menemään tonne. Sieltä se tuleekin paraikaa. Tuolla on muuten jäänyt pieni kaista tekemättä, no ei se mitään haittaa. Mä laitan täältä tän toiseen puolelle menemään tonne. Tähän keskeltä vois kyllä laittaa vielä jonkun menemään, niin sitten se nopeuttaa sitä hommaa. Mä laitan tän tänne, muuten se on valittava pusikossa. Pitäisköhän se jättää siihen niin kuin poikittain elämään. Vähäksi aikaa.
Joo. Ehtiikö tää lähtee tosta? Ehkä se ehtii ennen kuin toi tulee tuolta. Sinne lähti. Noin paljon ehti vähän. Mistähän tää lähtee? On tästä on näitä jäänyt jotain kylvämästi tosta. Nyt on niitä sitten siinä mennessä. Joo. Niin, mä laitan näitä sitten tästä menemään tonne YouTubeen latauksia toiseen koneella, niin tietokoneella, niin pääsette katselemaan sitten vielä tänään tässä sitten. Niin. Oi, oi, oho, nyt menee vino, kun nukahdan tähän. Mennään jostain keskeltä menemään tuolle. Pannaanko tuolta ulkoreunasta? Tämä vaikka täältä ulkoreunasta. Viimeinen vaikka sitten vielä keskeltä siinä. Tuossa se tulee jo. Se saa mennä vielä sinne päätyy asti ja sitten me otetaan se tästä kohdeltetaan poikki se. Mä otin vaikka tästä jostain keskipaikkeelta tonne, niin saadaan nopeammin näitä kylvettyä, kun meillä on kolme konetta tässä alueessa. No niin, siitä lähdetään menemään. Yksi tulee tuolla ja toinen menee toiseen suuntaan, niin saadaan tästä keskeltä aika hyvin sitten tää jaettua niin kuin silleen, niin sitten se menee nopeammin kylvettyä kuin useampia kylväkoneita ja tää kylvää täällä ja menee tonne päin ja tää melkein tää reunas ja on niin pitkä pelto, että tässä menee niin paljon yhden kylväkoneen aikaa, niin kolmella kylvökoneet. Tää sujuu tässä vielä, että tää oli kylvetty tämän päivän osalta sitten. Rahat alkaa loppumaan. 506. Missähän meillä on tota traktori? Ahaa, mutta on täällä traktori. Hetkinen. Mitä? Mä oon nyt kananmunilta jo tehdä illalla kai lättysiä, kun paistaa kananmunilta rahkevasta. Muutama kananmuna täältä, otetaan täältä muutama yksi kananmuna. Kananmunia täältä vähän vaihdettu tuonne pussiin. Kananmuna pussiin. Noin. Oh, siellä oli tommonen paikka. Oho. Täis. Laidan päällä kävelyä. No niin, päättee. Nyt meillä on kananmunia kerätty. En mä jaksa ajaa pelloa, niin nää tota... Tästä mun piti jotain tää raktori tehdä. Miks, mitä aina kun piti saada viljaa vielä? Onko mun vilja? Muuten...
Iistä. No niin, se on Iistä. Tää nyt pysähtyy tää kulma. On meillä kanolla 91 000. Viedään sitä, mihin me... No, viedään sinne samaa, mihin kaikki muukin. 50. Ollaanko se nyt tuonne Vallerkoppiin? Onko tää Vallerkoppiin? Missä se vanha on? 1250. Vallerkoopista erää koopista 1332 erää 1250. Mä en muista yhtään, että oliko se se. On se Vallerkooppi, on se se. Mennään hakemaan rypsiä sitten. Rypsiä sitten laittamaan. Joo, ei oteta tosta. Se on tästä tämmönen. Viedään sinne rypsiä myyntiin, niin saadaan rahaa. 290 ei, väärä puoli. Ai, taa päin törmättiin. Aitaa päin, kun se meinaa, kun hurjastelee. Vahva aita, kun ei hajonnut. Joo. 91 000 on siellä. Noin. Pannaan sen keskellä, se menee siinä. Tähän menee yli, kun tää on tämmönen erikoiskärry, että tää ei mahdollista. Oikeassa elämässä. Jos laittaisi tälleen, niin se menisi varmaan reunasta yli. Näin tasaisemmin tää kuitenkin, kun se ei... Noniin, ei se ihan suoras oo kyllä tossakään. Aina näköjään. Joo. Kumma, kun alkaa niin väsyttää. Tää peli, tää on aina nää sama homma. Aina kun mä pelaan näitä peliä, mä enää nukahtaa näin. Sitten mä noin kahvi keittää. Nyt meillä on tossa kolme noisaajat ja kylmemmistä tuolla, kun mä käyn viemässä viljaa. Tästä ei pääse tohon, kun siinä on tommonen... Aita. Mä pääsen muistaakseni toista kohdin ylös. On tämä vähän oikaisen tuossa. Noin. Tää nainen hurjastelee. Tää on kova hurjastelema. Noin tuonne noin. Siitä saadaan vähän. Oi, ei se ollut kasei siitä nappulasta. Mistä nappula se tyhjentää? Mä en taas muista. Tai kuusta. Kun on tossa varmin se on 17 pelissä, jos se tyhjentää Iistä, niin tulee painettua se tiitä sitten. Ai, kun on mukavasti tulee rahaa. Mukavasti tilille rahaa. Nyt on kohta 40 000. 50 000. 60 000. Just tuli 60 000. Mikäs on taas ajelles? Mutta täytyy varmaan painaa tosta noin ja saveta täällä. On helpeä paikassa toi savi. Savetaan tää peli väliin, kun ei käy. Tää on aina hyvä save se peli, muuten se tulee ikävä yllätys, jos ei se tallenna ja kaikki menee plörinäksi. Ja nyt pannaan tästä tällä tavalla. Noin. Kohta tämä on täällä. Tää on varmaan moni odottanut varmin sinulle pelivideot, koska se alkaa tekee niitä varmin sinulle pelivideot, että kaiken maailman selain peliä tekee videoita, että ei tee varmin sinulle pelivideoita.
Vaan nyt tulee kuulkaa 14 osa erilaista peliä valmistuneista 15 goldista ja sitten tulee pikku tauko kuten näitä muita pelivideoita, neljäkös se oli, ja sitten tulee Windows 10 kautta. Mullahan on nyt 7 käyttäjärjestelmä, tässä on eri kiintolevy se 10, niin pitää vaihtaa kiintolevyiden virtajohdot toisinpäin. Nyt on niinku Windows 10 virtajohto noin irti kokonaan, että ne ei tule ristiriitoja. No niin, eiköhän toi riitä. Siltä mä saisin vaikka toisen samanlaisen määrän vielä, mä en jaksa nyt vai on. Rahaa on nyt taas meillä mällää. Nainen haluaa lähteä jo. Väli pesee pyykit ottaa narut pois. No. Ei se jaksa nyt ajoa enää, se menee kotiin väli. Ennen näin. Näin no. Noi. Nyt se kävelee tänne. Nyt sinä ikkuni sanoo tästä hei hei. Tässä näin. Mies täällä kävee hajotain. Minne kattoo tätä miestä tänne. Joo, tää on aika laaja peli. Aika paljon olis peltoja omistaa. Joskus tässä on joku... Mulla on semmonen tavoite, että mä omistaisin kaikki pellot. Ei hitsi, mähän voin ostaa lehmiä lisää. Jee, mä vitsi täällä olla. No niin, juu. Niin, kävetään tänne. Tää jätetään ne kautta. Ei niin, mutta sä täytyy lannoittaa nää pellot. Meidän pitää ajaa lannoitteen nää pellot. Hyvää hyhminen sentään. Mulla on raktoreet nyt vapaana on lannutta. Painotaan tässä aikani kuluksi ostaa lehmiä lisää. No tota rahaa nyt niin paljon. Otetaan noita... Kyllä 10 lehmää ainakin tarvitaan kai ostaa. Ihan hyvä saada. 50 lehmää olisi ihanne, mutta... Ei tää rahat riittää. Rahat voi riittää, mutta jo paljon kun mulla jää sitten. Paljon kun mulla tossa... Ai se 9 tonnia jäisi, otetaan 50 lehmää, niin sittenhän niitä on. Sittenhän niitä on. Tuottaa aika paljon maitoa ja kaikkea muuta. Vielä yksi. Joo, mä panen tähänkin vielä silleen näitäkin on 50. No niin, nyt on mennyt rahaa 50 tonnia ja nyt on 50 lehmää ja 50 lammasta. Ja vuoliakin tulee ihan eri tavalla, nyt on nopeutuu, niin kyllä pitäisi olla noin lampaita, noin 200, mutta että, ei ne paljon maksaisi. Tämä 100 lammas maksaa 30 tonnia, niin ei se paljon ole. Tämä on kuin 15 000 euron lampaa. Lehmissä on vähän enemmänkin tietysti, mutta 100 lehmää niin olisi... Se voisi olla ihan järkevä. No niin, nythän se on ihan hyvä määrä. Mitäs tää näyttää? Täällä on tässä ja... Tää on tässä ja... Tää on saanut aikaiseksi valmiiksi tän vai? Okei, sehän voi lähteä sitten kotiin hakemaan lannoitteita. Alkaa... Sitä aletaan kova homma. Tää olisi kyllä hyvä, jos ostettais semmoset kylvö, suora kylvö. Semmoset kylvökoneet, joissa olisi lannoteyksiköt, semmoset isot. Semmoset isot, mikä meillä on itse yksin pelaajassa valmiisena 17 pelissä nykyään. Niin semmoset 9 metrisiä kylvökoneet. Ei taisi ollenkaan lannottaa noin lannotukset mukana, mutta ei tässä nyt ole. Tää traktori jaksaa vetää semmosia. Tässä on 200. 50 heuppaa, ehkä yli 2 semmonen raktori, tämmöset 147, mitä seppaa tässä on, tää ei jaksa vetää semmoista. Joo, ei tuu mitään tää raktori, eikä ole rahaa ostaa semmoista raktoria. Ei oo, ei.
Joo. Tuolla on meillä yksi, meillä on noita kolme lannoitusyksikköä näkyy oleva. Täynnä. Joo, mä voisin oikeastaan alkaa tämän lannoittamisen täältä päin. Näistä täältä, mistä vammastarhalta, niin saadaan täältä päin lannoittaa se. Tai sitä aletaan tästä reunasta, mennään vammastarhalle josta joskus toista. No joo, vois mä tehdä sit tosta reunaskin alkaa sen. Se sais siin jopi. Vammastarhalle ettei ollu, voisko se toistelle. Tästä, mä laitan tästä lannottaa sen, tästä. Ei, takasin. Takasin, kun tää ei oo suora. Tää niinku sanottu, tää pitää saada tolle ihan suoraan toi raktori pitää. Muuten se menee mihinkä sattuu. Tossa koordinaataan menemään, niin se menee suoraan tonne, että se ei mene mihin sattuu. No niin, aika hidashaa tää on. Tää kauhean nopeasti pitää lannata. Pysyy puhtaana noi renkaat, kun se on vettä. Jaha. Mitäs täällä on? Okei, se on valmis. 7 minuuttia aikaa vielä. Kuvata tätä ja sitten on puolitoista. Ai niin, tunti 20 minuuttia täynnä sitten, niin sitten lopetetaan. Sitten pidetään pikku tauko, mä vetää jotain syön tosta tai keitän kahvit tai jotain ja sitten samalla siirrän taas YouTube-latauksia teidän iloksenne ja katsottavaksi. Ja sitten mä teen, tekee video Goralesta, joka siis 2 videoa joka päivä. Se on semmoinen sopivun määrä maksimissa, jonka jaksaa tehdä. Ja jotain muuta aikaakin tähän elämään, ettei koko vähän aikaa mene pelatessa. No niin, nukuttaa kyllä aika pahasti tää kuski. Kuski on kyllä väsyneenä tuntunut. Siinä ei olekaan täynnä. Mitä taas täyteen? Nyt käy sinne lammastarhalle nyt seuraavaksi. Miksi sinne lammastarhalle seuraavaksi ajelemaan? Joo, se menee joku aitaan minkö. Tässä on jo 5 minuuttia aikaa. No niin, panna sitä tää päitä nyt. Noni. Siitä vaan matkaa. Vähän ohi meni, mutta kyllä se siitä. No niin, täällä on joku saanut taas työnsä tehtyä ja yksi konekko vielä puuhastelee tuo ja kylvää joku. Ja
Se on saanut työt valmiiksi, niin nyt on aika lähteä tänkin kodiin. Kodiin. Tuolla penukoti. Joo. Joo. 4 minuuttia aikaa. Ei ne piste jaksa nyt. Ja se ei joskus jaksa. Joo. Okei, olisi paljon, mutta ei tarvita oikein. Tää on tyhjä. Tyhjää täys. Tos. Polttoainekin alkaa loppunut tossa. Jos hakee polttoainetta tuohon raktoriin kanssa samaa. Ja puolillaan vaan polttoaine. Laitais raktori polttoaine tää kans. Niin. Ei tarvi sitten miettiä, että missä se oli polttoaineet. Ei tarvi sitten miettiä, että... Otetaan tästä omasta pöntöstä, ei maksa mitään. Tää on ilmas tästä. Tai se onhan se... Ei. Mitä? Miksi ottaa sitä? Maksaaks jotain? Mitä pitää maksaa? Ottaako se kuitenkin väärästi sitä? En tiedä. Miksi se maksaa? En tiedä. Ihan sama. Siellä ehkä. Nyt ei ole enempää näitä säiliöitä. No niin, tää pitää taas suuntaa tätä, että tää me... Ei se mene mihin sattuu. Tää on ilman suunta oikeeseen. No niin, siitä lähtemään. Oikein hyvä juttu. Mulla ei oo tota enempää näitä ruiskuja kuin nää 3, niin täällä, että nopeus ei oo ihan samaa luokkaa kuin tuolla kylvämisessä oli. Tosin mä olin paljon näistä kylvännyt. Joo, tää on varmaan valmis. Näyttäis olevan... Joo, mä varmaan viedä tää pois tästä. Joo, minuutti aikaa. Mä laitan nää. Mä vien tän vielä tonne talliin ja... Sitten mä pysäytän noi... Ruiskut sinne, missä ne nyt on, mihinkä ne sitten pysäytä ja sit pannaan pelipurkkiin ja lopetellaan tää. Siin se tunti 20 minuuttia vierähti. Koko ajan on tekemistä, kun on niin paljon näitä. Joo, oh, noin. Traktori siihen ja aika tuohon edelle. Oho, mikäs tää joutunut? Se on jossain pusikossa. Mitä on joutunut? Se on tullut tuolta, joutunut siihen. Ihan ollut kyllä suunniteltu näin. No, ei voi mitään. Ei oo mitään.
Täytyy vetää tosta tonne päin. Vielä... No joo, mä tuota vetää tähän mä sitten sen käsityönä. Otan sen tuohon. Se pitää mahtuu varmaan sieltä menemään. Eikä tyrmä näe ton aitaa. Seuraava kone on täällä. Se siihen vielä. Joo, meillä on aika lopetella tää nyt tänne. Joo, eiköhän se ole siinä, kun tässä on nyt mennyt aikaa tunti 22 minuuttia. Tää oli siis varmistunut 15 kohdista Valle-East USA, kolmas osa ja video numero 1162 ja minä olen asiakka 61 ja olette varmaan viihtyneet tämän varmistunut 15 kohdin peli parissa. Tämä ensimmäinen osa tältä päivältä ja koralle vielä kuvaan tänään ja tai tässä tänä yönä ja ne YouTubeen ja sitten huomenna sitten jatketaan seuraavilla osia tämän jälkeen. Joo, viikko näitä sitten tästä tulee, 14 osaa kaikki ne putkee. No niin, mä se kuusi kiittää seurasta ja näkemiin.